Videolla jatketaan kurssin 1 käsittelyä ja aiheena on jakolasku. Ja lähdetään tarkastelemaan jakolaskua tällä teoria mielessä eka. Eli laitetaan tämä jakoviiva. Yhtä hyvin tämä voisi olla tuolla kaksoispisteellä. Ja jakolaskussa täällä ylhäällä on jaettava. Se, mikä jakaa, on niin jakaja. Ja sitten tulos, mikä täältä saadaan, niin se on osamäärä. Okei, tästä vaikka viereen 12, niin se on se, mitä jaetaan, eli jaettava. Jakaja on 6 ja sitten tulos, eli osamäärä on 2. Noin. Käydään tässä samalla vielä merkkisäännöt läpi. Ja nämähän menee ihan samantyyppisesti kuin kertolaskussa. Eli merkataan nyt niin, että tähän tulee taas neljä kohtaa ja laitan ne vaikka tänne valmiiksi jo. Vaikka nyt tälleen rinnakkain. Ja nyt vaan mietitään sitä etumerkkiä tässä. Ja mikä se lopputulos on. Eli jos on positiivinen luku jaettuna positiivisella, niin sitten saadaan positiivinen lopputulos. Vastaavasti jos jaetaan negatiivinen luku negatiivisella, niin saadaan positiivinen lopputulos. Ja jos se menee ristiin, eli siellä on vain yksi miinusmerkki, eli negatiivinen jaettuna positiivisella, niin sitten pitää laittaa miinusmerkki, eli negatiivinen on lopputulos. Ja sitten vastaavasti toisinpäin, jos on positiivinen jaettuna negatiivisella, niin tästä myös seuraa, että vastaus on negatiivinen. Okei, tästä tämmöinen pieni alkupohjastus tähän jakolaskuun, muutama käsite ja sitten merkkisäännöt. Jatketaan seuraavilla videoilla sitten vähän laskuesimerkkeillä.